Corteva AgriSciencein kehittämä BlueN on innovatiivinen uusi biologinen tuote, joka tarjoaa lisätyppää monille viljelykasveille, kuten maissille, viljalle, rapsille, perunalle ja muille. BlueN on ravinnetehokkuuden optimoija, joka on tieteellisesti tutkittu ja formuloitu tarjoamaan luonnollinen typenlähde viljelykasveille ilman riskiä typen karkaamisesta ympäristöön. BlueN on uusi ratkaisu, joka tarjoaa joustavuutta ja luotettavuutta typen hallintaan tukien kasvien kasvua. Se vastaa tärkeimpiin typen käytön haasteisiin, lannoitusajankohtaan, käyttömäärään ja typen sijoitusmenetelmään. Joten jos olet valmis antamaan sadollesi erityiskohtelun BlueN:llä, on tärkeää, että teet osasi varmistaaksesi huippusuorituskyvyn ja terveen viljelykasvin. Ilmanraot ovat avoinna, kun lämpötila on alhainen ja on valoisaa, joten on parasta ruiskuttaa valmiste aamulla. Suosittelemme BlueN:n käyttöä aktiivisesti kasvaville viljelykasveille. Ne tuottavat paljon metanolia, joka ruokkii bakteereja ja antaa energiaa koko kasvin asuttamiseen. Yritä myös välttää käyttämästä kuivuuden, hallan tai minkä tahansa muun stressin rasittamille kasveille. Joten miksi et lisäisi viljelykasvisi typen käytön tehokkuutta ja tehostaisi satopotentiaaliasi BlueN:llä tänään? Corteva AgriSciencein kehittämä BlueN biostimulantti, joka luonnollisesti parantaa kasvien elinvoimaa hyvän sadon saavuttamiseksi.